Moro, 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 hei! Tervetuloa taas tänne Unboxer Studioon. Terveppä, terve. Hei, mulla on tässä taas yksi laatikko, minkä mä voisin unboxata. Ja sitten tämän jälkeen mulla on enää seitsemän laatikkoa jäljellä. Että tota noin, niin, vähin käy kyllä ennen kuin loppuu, mutta tota noin, niin. Mitenkäs se ohjelman menee? Että siis nyt on tää jouluisa Halloween spesiaalia ja sitten tuota noin, niin seuraavaksi mulla on tota noin, niin oikein, oikein massiivinen joulu, jouluaaton supersäkki. Äh, ei se tule jouluaattona, mutta se tulee pari päivää ennen jouluaattoa. Niin mä teen oikein, oikein megakokoisen supersäkki jakson sitten siihen, siihen, siihen väliin. Sitten. Ja sittenhän meillä onkin jo uusi vuosi varmaan seuraavaksi. Onko se sitten 29. päivä ja silloin taas Videospace Live-lähetystä. Mä ajattelin, että mä en ota nyt ketään vierestä tähän. Mä otan semmoisen Best of 2018 lähetyksen, että katsellaan vähän, vähän tota, mitä tänä vuonna on tapahtunut ja sen semmoista. Sittenhän onkin jo uudet vuodet ja uudet kujeet sitten edessä, että niin kuin jännää tässä on kyllä tulossa. Ja... Älkää huoliko sitten vaikka toi laatikot tästä loppuu, niin kyllä mä silti vilmejä tilaan, että tota, no niin onhan mulla taas Mail Callissa on, on varmasti unboxattava ja mulla on pari muutakin ohjelma-ideaa kyllä tulossa, että niin kuin, ei tässä pidä masentua sitten, vaikka laatikot loppuukin. Mutta laatikosta puheen ollaan, niin käydäänpä sitten unboxaamaan taas uusi Valioturumaa juustoboksi. Heitä tässä on tuttun tapa tää vaikka tonne perkelee sieltä helvettiin edestä ja sitten tuota, no, niin katsotaan mitä meillä täällä on. Mitä paska? Gaudi Afternoon, Judy Davis, Marcia Gay Harden, Lily Taylor and Juliet Lewis. Miksi tää on täällä laatikossa? Helvetti, ei, ei tän pitäisi olla tuolla laatikossa. No, tää on joku draama, missä on Juliette Julie, Lewis, että tota, en mä tiedä, jo, joku, joku tämmönen, en mä tiedä. No, ei. Joo, ohi. <laughs> no, sori. Hyvin alkoi tää jakso. <laughs> joo. Ei, mutta sitten on Stallone. Sotakone, joka uhraa vaikka henkensä. Rambo First Blood Part 2. Ja eli elokuva, joka ei kauheasti kuulkaa, esittelyä varmasti kenellekään kaipaa sitten. Eli siis Rambo 2 versio Ja itse asiassa joo, K16 versio. Eli, eli, eli. Eli siis ei se uudempi videokasetti, mikä on leikkaamaton vuotta. Tämä on ilmeisesti samalla lailla leikattu, sorry, en kerää tarkastaa, mutta niin samalla lailla leikattu kuin se, se tota niin se vanhempi vuokraversio, minne ei tiedä, koska tässä on eri julkaisiakin Egmont-filmi. Se mä en ole ikinä nähnyt tämmöisiä Egmont-filmin pienikoppasia myyntikasetteja, ainakaan muista. Ja enkä varsinkaan kyllä tämmöistä Rambo First Blood Part 2 Egmont-myyntikasettia nähnyt. Tätä ei tainnut löytyä edes Fix En tiedä löytyykö nyt, mutta. Kyllä, mä se videospacesta pistin nämä kannet, joo. Mutta joo, tämmönen ihme julkaisu Rambo kakkosesta, että tota semmonen tarttu tuolta, kun olin tuolla viiden tähden leffan divarissa sitten, niin tarttu semmonen sitten käte. Rambo, Rambolle annetaan tehtävä Taimaassa, Vietnamin sodan jälkeisessä helvetissä. Hänen tehtävänsä on löytää amerikkalaisvangit, vapauttaa heidät ja johtaa heidät ulos helvetissä. Hänellä on 36 tuntia aikaa. He eivät usko hänen selviytyvän, mutta he unohtavat, että hän on Rambo. No niin, sehän kiteyttää Varsin mainiosti tämä erin, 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 erin erittäin, erittäin erinomaisen ville, jossa on pääosassa Sylvester Stallon. Ja hyvästä toiminnasta puheen ollen. Jeff Speakman, Perfect Weapon, try Just Try Him. Elikkä Öö, tää Jeff Speakman niin on vähän tämmönen öö, vähemmän tunnettu 90-luvun potkia hakkaa ja öö, action starba. Vähän niin kuin, osaksi, onko tää sitten tyylilaista, vähän niin kuin Aikido, vähän niin kuin Steven Seagalilla, mutta kovin ketterä. Hän tää Jeff Speakman niin on ja, öö, Joitain mä oon Speakmanilta nähnyt filmejä ja tää on kyllä mun mielestä varmaan sitä parhaasta päästä. Toki siis ei pidä ehkä välttämättä tätä versiota katsoa, koska tästä oli varmaan joku toista minuuttia leikattu, mutta niin kun, kyllä tätä silloin penskalla tätäkin kasettia katsottiin, että siis paljonhan sinne oli jäänyt kaikkia hyviä tappeluita, kyllä, mutta niin kun, ehdottomasti jos jos on jo access johonkin dvd tai johonkin, niin katsokaa mieluummin se, koska siinä on sitten paljon enemmän, mä en muista, mitä tosta nyt oli leikattu, jotain, jotain. martial arts, weaponry kohtauksia, kuristamisia, jotain semmoisia, en mä muista. Mutta niin kun, kyllä tämä on leikattu yhtä lailla. Joo. Ja juonesta on muistaakseni, jos mä ulkomuistissa vedän, niin tämä oli vähän niinku remake Charles Bronsonin Death Wish 4, eli missä missä tämä paikallinen rikos, rikollispomo sitten usuttaa tän äh, Jeff Speakmanin, joka jostain syystä haluaa hautoa kostoa rikolliselle, niin sää rikollispomo sitten usuttaa sen kilpailijoitteensa kimppuun, vaikka itse ilmeisesti olikin kaiken takana. Eli siis tyypillinen peruskostojuoni pienellä twistillä, mutta niinku mutta, niin kuin, ei paranis näihin tämmöiseen jakutsa-äjiin, ei paranis kyllä uskoa, jos meinaa lähteä lahtamaan porukkaa kadulle. Sitten, joo. Hyvä, ihan hyvä vili. Tämä on myös yksi semmonen suosikkifilmi, mikä, mistä mä oon tykännyt aina paljon. Eli Michael J. Fox ja James Woods komedia-elokuva Rankka keikka. Eli siis tässä James Woods on äh, filmitähti Nick Lang, joka menee sitten, haluaa opiskella uutta roolia varten, äh, mikä on kyttä, Kyttärooli, niin se menee sitten James Woods, joka on oikea kyttä, niin se menee sitten väkisin sen, sen pariksi sitten ja haluaa haluaa tuota, seurailla sitten James Woodia öö, joka paikkaa ja sitten tuota no niin siitähän kaiken näköistä sitten seuraa, että niin tää on varsin, varsin mainio viedintä. Ei nyt ehkä mikään, ehkä niinku, ei, ei, nyt mitään maailmoja mullista tai on mitenkään klassikkoelokuva. Niinku klassikko elokuva, mutta kyllähän tätä aina katsoo, ihan mielellään katsoa. ja mä tykkään kyllä tosiaan paljon, paljon tuosta James Woodista ja Michael J, Michael J. Foxikin on hyvä, hyvä kyllä, että niinku. ja sitten tässä muuten on Stephen Lang, siis Tämä on ensimmäinen kosketus, kun mä oon näyttänyt, koska tota niin tutustunut tähän Steven Langiin. Mä en tiedä, kai se on aikaisemminkin jotain tehnyt filmin, mutta mä muistan, kun mä filmin tätä näin, ja sitten mä vittu, tämä jätkä vetää kyllä hyvin tätä hullun roolia, että sinähän se on se party crasher, mikä käy ampumassa, ampumassa bileissä ihmisiä. Ja tota, tämä James Woods yrittää sitä jäljittää sitten, että se on niinku se taustajuoni tässä. Ja onhan tässä ihan, ihan, hyviä toimintakohtauksiakin, ja jopa vertakin siellä vähän lensi. Että niin kuin, ja vähän erikoista, että tämä suositusikäraja on 14, koska niin ilmeisesti ne on kattanut että tässä on tämä Back to the Future äi ja Michael J. Fox, niin pistetään sinne 14 ikäraja. Yeah. koska kyseessähän on varmaan ihan, ihan R-rated filmi, film, siis niin jenkkien R-ratingilla varustettu. Ja, aha. sitten on tämmönen draama -elokylä elokuva Frankie ja Johnny. Ei vai, oli ihan hyvä, kyllä. Olen nähnyt sen joskus telkkarista aikaa aikaa sitten. En ole kyllä pitkään, aika, pitkään aikaan sitä katsonut, että niin voisi oikeastaan, jos ei ole mitään muuta tekemistä tässä, niin voisi, vois kyllä oikein pistää jopa pyöriin, koska siinähän on tietysti Alpan siinoja ja Michelle Pfeiffer, niin ne suoraan Scarfaceista, no okei, tämä ei ole ihan mikään semmoinen Scarface-tyylinen elokuva, ei todellakaan, mutta tämä on tämmöinen romanttinen komedia. Joo, niin, että, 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 että semmonen, semmonen, filmi. Mutta niin nämä on semmoista mainstreamia, että ei nyt jaksa, ei jaksa käyttää kausti aikaa. Vähän niin kuin sama, sama, tarina tälle. Joku Kevin Bacon, Elisabeth Perkins, Perkin, She, said, she said. Joku ah, komedia vuodelta 1991. No, tykkään kyllä Kevin Baconista, mutta niin kuin tämä on tämmöistä, tota, no, videovuokraamona peruskauraa. En nyt tiedä, ei nyt varmaan ihan kauheasti yleensä. Yleisesti liikkeellä olevaa kasettia, mutta silti niin kuin peruskauraa, jota mä en, siis en ole nähnyt enkä osaa kommentoida sen enempää, joten eipä, eipä käytetä aikaakaan sen enempää. Ryhmärämä, eli siis selvästi tässä laatikassa teemana on siis Egmont Film. Ja tää on joku tämmönen, äh, äh, onks tää vähän tämmönen aikuisten komedia. Sitten Ski School 2. Tää vähän, mä saan suuret screwballs-vipat tästä kannesta kyllä. Ja jos joku on nähnyt tämän komedian, niin kertokaa, mulla onko tässä mitään hauskaa. Koska mä en tunnista näitä tekijöitä, ketään näistä. Enkä kyllä, tota, okei, ei ei, mä, mä, Heather Campbell. mä kuul, mä luin väärin, että Heather Graham, mutta, Graham, mutta niin ei hän se ollutkaan. Mutta mä en tiedä näistä tekijöistä mitään, mä en tiedä tästä leffasta mitään. Onko olemassa Ski School 1-elokuva? Kertokaa mulle, kertokaa mulle lisää. Mä haluun tietää vitusti tietoa ryhmärämästä, niin koska se on varmasti perkeleen hieno leffa. Sitten, tappava intohimo eikö mulla ollut täällä, mulla oli siinä yhdessä laatikossa oli se tappavaa himoa. Ja oliko se to, niin kaksi elokuvaa, joka nimellä tappavaa himoa, niin nyt oli sitten tappava intohimo. Että saaga jatkuu kyllä, ei vaihe, ei täällä ole varmasti yhtään mitään tekemistä. Mutta siinä on, ää, kun oli puhe Scarfaceista, niin siinä on taas sitten toinen äijä Scarfaceista. Stephen Bauer on siinä sitten, ja tämä on niin kuin, sitten varmaan, onko tämä sitten, tämä on toiminta mä olisin voinut varvata, että tää on ehkä joku eroottinen trilleri, mutta ei, kyllä tää lukee ainakin takakansi, että tää Sweet Poison elokuva vuodelta 1991 olisi se toiminta. Ja kyllä, ei hetken, mä... joo, tää oli Egmont-filmi ja se siis tää on antaa tää Kick-video. Sanotaanko se onko se CIC vai Kick? sik video. Niin kuin, mistähän toi CIC tulee niin lyhenne? En oo muuten ikinä ees ajatellut. Heittäkää mulle kommenttia, missä tulee CIC. Ja no, mennään taas mainstream läpi, vittu satana. Okei, tää on hyvä leffa, siis niinku tää on hyvä filmi. Mä tänkin nähnyt joskus silloin aikanaan, varmaan justiin tuoreltaan 91, kun tää on tullut filminetillä, niin se on tää, kun Harrison Fordia ammutaan päähän, päähän, ja tota noin, niin sitten, sitten tota noin, niin se joutuu koomaan ja sitten se herää, että se on menettänyt kaiken muistinsa, vähän niinku sillä lapsen tasolla, lapsen tasolla sitten, että tota niin, että semmonen, semmonen tota, semmoinen juoni tässä on, on, on tosiaan. Ja ihan hyvä, hyvä draama kyllä on, on tosiaan, niin kuin, että, että, kannattaa katsoa, jos ette ole nähnyt, mutta niin kuin edelleen niin kuin, haluan, haluan tässä vaiheessa painottaa sitten, että, tota, että, tota, että kyseessä on just vähän, vähän semmoinen, mitä mä nyt yleensä... En oikeastaan ehkä käsittele tässä näissä, eli minun lähetyksissäni sitten näistä. Sitten meillä on vähän tämmöistä komediallisempaa matskua voi luoja. Jossain Meksikon rivierellä on kaunis perjater kadoksissa. Vain yksi mies voi löytää hänet. Valitettavasti kaksi miestä lähti liikkeelle. Martin Short, Danny Clover. Eli Martin Short on ollut paljon komediafilmeissä ja Danny Cloverin kaikki varmasti muistaa ennen kaikkea Lethal Veaponeista ja Predator 2. Mutta joo, tämä näyttää justiin, justiin siltä itseltään sitten, että, että, tota noin, niin, että. jälleen kerran täytyy todeta, että niin kun en tiedä tästä niin paljon paskaakaan. Joo, sinä näkyy olevan tämmönen hassun näköinen maskeeraus tehostettua tausta takakannessa siis. Sitten hei, meillä on tässä jälleen kerran Danny Clover, William, William Dafoe ja Brad Johnson. Tämä on joku tämmönen lentäjäelokuva, mihin tämä sijoittuu sitten. Aha, Vietnami, kyllä. Kohde ammusvarasto Hanoissa. A6 Intruder matkalla lentävän aseeton pommitte. Ei He säilyvät hengessä. Ja sitten, hei, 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 wait a minute, John Miliuksen ohjaama, no niin, now you got my attention, kyllä, joo, John Milius, eli siis kaikki varmasti tuntevat, mitä, mitäs herkkupaloja John Milius on ohjannut, no, minä tiedän ainakin kaksi niistä, eli, eli Conan Barbari ja sitten tuota tuon äh, Red Dawnin, onhan sillä muitakin filmejä, mutta niin kuin mä en ole ihan varma, onko mä edes muita nähnyt. John Milius ei kauhean monta leffaa se on urallaan tehnyt, mutta niin kuin, mukava löytää uusi John Miliuksen filmi, mistä en ole kuullutkaan. Mahtaakohan tämä olla mistään kotoisin tämä, tämä, leffa sitten? En tiedä kyllä, niin kuin, että, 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 tota no niin... En tiedä. Ui, ui, ui. John Milius, kyllä krom. Vittu, pakko olla hyvä. Pakko olla niin vittu hyvä, niin. Kuningas Ralph. Komedia, jolla on majesteettiselle, majesteettiselle, mi, majesteettiset mitat. John Goodman, Peter O'Toole. No John Goodman on aika hauska. Se, mä just viimeksi näin sen tuolla, oli tuota, Tampereella toi, Pekle Lebowski oli tuota, tämmönen Finkino juhlanäytös, niin siinähän se oli mahtava, mahtavassa sivuroolissa sitten, tota no, ne, ton Jeff Bridgesin kanssa, ja se on hyvä leffa. Tätä mä en ole ikinä oikeesti nähnyt, siis tää on niin tuttu kyllä, mutta mä en oo, en oo kyllä koskaan nähnyt, että niin kun, Ja siis ideahan on varsin hauska, että tämmönen joku jenkkijuntti, täydellinen idiootti, niin siitä tulee sitten ilmeisesti, tuleeko sitä Englannin kuningasta jotain sitten. Että, joo, kun koko Englannin kuningasperhe menehtyy onnettomuudessa, yes, löydetään kruudun perilliseksi kaukainen perillä, Ralph Jones, John Goodman. No niin, siinä on kyllä, niinku mun mielestä ihan kirjaimellisesti kuningas idea sitten tämmöiselle hassun hauskalle komedia-vilmille. Joo. Kertokaa mulle. Hei, te pistäkää joku hyvä arvostelu tota noin, kuningas Ralph-filmistä. Varmaan moni sen on nähnyt. Ja varmasti myös moni on nähnyt tämän Ron Howard-elokuvan Tulimyrsky. Vain hiukan happea ja se räjähtää myrskyksi. Joo. Tota noin niin. Joo. Kurt Russell, Stephen McCarthy ja... No, joo, tämä on Ron Howardin filmi teknisesti ihan aika mahtavasti tehty, niin kun mä muistan silloin, kun tämä tuli, ja vuosi oli varmaan jo 90, niin, niin, oli tosi hienosti tehty näitä tuliefektejä. Ja tämä taitaa löytyä mutta hyllystä Blu-rayna, ja mä kattelin sen jonkun aikaa sitten. Tämä All-Star-casting, pituus oli 2 tuntia 12 minuuttia, Hyvät näyttelijät on tässä. Ehkä vähän väkisin väännetty että se, tiedätkö, että tuli on elävä tai joku, niin sitä käsitellään, että se on niin elävä peto tai joku semmoinen. Äh, no joo, ehkä, ehkä vähän se vähän niin kuin vedä, vedetään myyttisiin, tiedätkö, niin kuin mittasuhteihin se, että kuinka nämä kunnioittaa tätä tulipaloa tällä, vähän ehkä hassua. Mutta, mutta niin kuin yhtä kaikki niin kuin ihan hyvä, hyvä, hyvä leffa kyllä ja siis edelleenkin tosi... Varmaan pal parhaita tulipaloefektejä mitä on varmaan koskaan kuvattu, että niinku siinä on kyllä niinku pistetty taalaa tiskiin, kun tämän, tähän leffaan on noita erikoistehosteita vi väännetty sitten, että, että, että. Tulin myrsky niin kannattaa katsoa suosittelen myös lämpimästi. Tämä on kyllä ihan täyttä mainstreamin paskaa tämmöistä, mutta joo, nämä on nämä viimeiset laatikot ollut vähän tämmösiä. mutta niin kuin, don't worry, sieltä tulee kyllä, tulee kyllä, hyviä laatikoita vielä, varsinkin viimeinen unboxerilaatikko. Äh, sinne mä oon niinku tahalteen säilyttänyt, se on se vähän niinku best of the best laatikko, että se, se on, niin kuin, tulee olemaan kyllä niin kuin yhtä, yhtä jatkuvaa orgasmia. Sitten sitä, kun sitä aletaan unboxaamaan. Mutta tämä on joku tämmönen, joku, joku tämmönen Kenneth joo, Trilleri K-16. Eh, Kenneth Branagh, eh, Branagh Andy Garcia, Derek Jacobi, Emma Thompson. No, hei, who knows, tää saattaa ehkä ollakin, ollakin kiinnostava, mutta niinku minä en nyt ihan heti ala niinku uijujuttelemaan tä tämän tahtiin, koska niinku en oo sitä nähnyt enkä tiedä sitä yhtään mitään. Joo, mulla on tässä tämänkin videon aikana sitten tämä live-chatti tämän ensi illan aikana, että joku voi heittää vaikka chattiin vähän viestiä. Se on mulla... mukavasti on ollut porukkaa tässä parissa viimeisessä live-chatissa, mitä näissä on näissä ensi on ollut kyllä. Eli siis kun upataan, upataan videon se voi määrittää, että se on niin kuin sellainen preview-modessa, että, tiedätkö, niin kuin, että, että niin kuin muut voi kommentoida sitä niin kuin ensimmäisen mitä puolen tunnin aikana tai jotain semmoista. Tsekakkaa. E, Joo. Niin. Ä, rakkaus oli helppo ja luottaminen tiesi kuolemaan. Suudelma ennen kuolemaan. Mad Dillon, Sean Young. Jaha, jaha. Mad Dillon, Sean Young. Suud suudelma ennen kuolemaan. niin Ja jälleen kerran. Trilleri K-16. Ä, 90. Oliko tääkin muuten 90? Tää? Ei kun tää oli 91. Nää on, vois melkein olla nää takakannet niinku copy peistattuna melkein, ainakin tämä alku, tämä ala, alareunan, tämä, niinku faktaruutu sitten. Joo, mutta tästä niinku tästäkään en osaa sanoa mitään. No, Mad Dillon on Mad Dillon. Tekeeköhän se mies muuten enää mitään leffoja? Mä en muista nähneeni niin sitä paljon niinku yhtään missä. Otetaan vaikka tämä tähän väliin. Tää on taas tätä trilleri. Samaa trillerisettiä. Kick-video tässä ollaan koko ajan hierottu kikkelivideo, ja tämä on jostain videofotosta näköjään tää, alun perin ollut tää vuokraa tämä. Ja anna mä vuosi on 91. 91, joo kyllä. Ja trilleri, joo kyllä, K16 ikäraja. ja siellä on vähän tuommoista paljasta pintaan toi, no se on ihan hauska. Joo, lila vanse. Chris Hartman on kaunis psykologi. Hän oli erikoistunut tutkimaan seksuaalisesti häiriintyneitä, sadistisia ja masokistisia suhteita. Uusi asiakas, Lila Vance, hakee Chrisin apua väkivaltaiseen ja onnettomaan avioliittoon. Just tätä, saa just tätä, just tätä mitä tehtaaltiin kyllä 90-luvulla, aina niin aina tietkö kyllästymiseen asti. Joo. Ja taas kiristys. Hei, mutta hei, yes, tässä on John Saxon. No niin. Mä, jotenkin tämä tää teksti niin antaa kuvan siitä, että tämä on joku hassu, komedia, mutta ilmeisesti tässä niin kun, tällä tekstillä yritetään imitoida vähän niinku, semmoista niinku, lehdestä leikattuja kirjaimia, ettei ei voi jäljittää käsialaa. Blackmail, 91 vuodelta, yllättäen thrilleri, K16. Mutta joo, John Saxon näyttelee siinä, se, se on aina hieno. Juuri kun palaset alkoivat sopia kohdalleen, kaikki hajosi. Kun kyseessä oli, on seksi ja raha, älä luota kenenkään. Sen oppii luottavaisesti Lusinda, kun hän rakastuu päättömästi komeaan nuoreen skottiin. Hän ei voi kuvitellakaan, ennen kuin on liian myöhäistä. Että Scott ja hänen tyttövänsä Charlene alkavat kiristää häntä. Kiristäjät eivät kuitenkaan ole ottaneet kaikki, huomioon kaikkia. Taustalla vaani Norm Swallow, väkivaltainen huijari, joka yrittää myös päästä mukaan. Mä voisin niinku, varmaan, niin siis toi kuulostaa niin geneeriseltä vitun trillerin että niinku, äh. mä oon nyt jo puhunut niinku, 100 prosenttia liikaa, kun tää varmaan on, niinku, edes ansaitsee. Hyvä, hyvä kick-video. Tästä niinku just huomaa, että kuinka niinku, mun videotarjonta alkoi niinku sitten tosiaan niinku, muuttuu paljon tylsemmäksi siinä niin 90-luvulla tultaessa just tuli tämmöistä, että niin ei, niin ei nyt ole niin enää mitenkään kauheaa huonoa eikä mitään, vaan siis tämmöistä niin tasapaksua paksua, niin paskaa. Tiedätkö, niinku. tommosia, niinku millä niin nykymittakaavasta on mit, juuri mitään niinku kuin, semmoista kuriositteenarvoa, siis yleensä. Mutta niin siis varmaan saattaa olla semmoisiakin tyyppejä, jotka saa noista kiksit, mutta niinku vaikea kyllä kuvitella. Tiedätkö, niinku vaikea kuvitella, että on. Sitten muutama vielä. Robert Redford, Lina Olin, Havana, ohjaajana Sydney Pollack, minun Afrikan, pelori joka ei luota kehenkään, nainen joka riskeeraa kaiken. No okei, tässä on hyvät tekijät. Ja kohtalaisen mielenkiintoinen se niin lähtökohta, tää on toimintaelokuvaksi merkitty ja 90 on valmistusvuosi ja Kik-video edelleenkin julkaisi. Niin, Havana sentään sijoittuu tollain niin 50-luvulle ja mielenkiintoisen aikaan niin kuin, siis tähän Kuubaan, Kuubaan ja sen vallan kaappaukseen ja tuota noin niin aikaa ennen, siis ennen kuin tuota noin niin Yhdysvallat sitten joutui lähes ydinsotaa Venäjän kanssa sitten, Neuvostoliiton kanssa sitten, kun, kun Castro oli tullut valtaan ja sitten tuota noin niin tuli se ohjuskriisi, mutta Tämä kertoo just sitä ajasta, kun Castro niin sitten kaappasi valloon sitä, että sitä ennen Kuuba oli ollut semmoinen USA on semmoinen nukkehallitus oli pyörinyt siellä sitten. Ja Yhdysvallat ei ollut ollenkaan tyytyväinen siitä sitten, että sinne tuli tämmöinen kommunistinen hallinto sitten heidän ihan takapihalle. Mutta joo, jo. saattaa tämä olla ihan mielenkiintoinen filmi toi onkin. Ehkäpä. Sitten spikelee vilmi, viidakko kuume. Äh, tässä on Wesley Snipes, Anna Pela Siore, spikelee ja Antoni Quinn. Tämä on joku tämmöinen rasismifilmi varmasti käsittelee. Brooklynissa ollaan sitten Oon ehkä nähnyt, oon ehkä nähnyt tota noin, niin tämän joskus, ja tää oli silloin kova juttu ilmeisesti, tässä oli näitä tämmöisiä valkoisten ja mustien välisiä suhteita siinä, kuten kannessa näkyy sitten, että, mutta niin kuin mä en nyt yhtäkkiä osaa yhtään sanoa, että mistä, oliks tää hyvä ja oliks, oliks se katottava ja mitä, mitä. mutta niin kuin on siinä ainakin Wesley Snipes, mutta tässä se ei varmaan ole mitään, esittele mitään action, action hommia, vaan niin kuin se on niin kuin ihan, ihan niin kuin Ihan straight up tyyppi sitten varmaan tässä, joo. Semmonen Spike Lee jointti. Se. Sitten oli vielä yksi filmi, ja sitten tota, niin se on tämä klassikko elokuva, hämähäkki filmi kuin Arachnofobia. No tämähän on hauska kyllä, joo, tämä on nähty mon moneen kertaan kyllä. Ja mä olisin, silloin, kun tämä tuli elokuviin, niin tämä oli kova juttu, tiedäkö, niin kuin olisin halunnut nähdä, mutta niin kuin, eihän se, se oli K16, niin eihän sitä päässyt katsoa, mutta siis ihan siistejä efektejä tässä on, niin kuin, että niin kuin hienosti tehty, että siellä helvetisi hämähäkkejä. Nykyäänhän tää oli CGI -tä tehty, mutta niin kuin, tuohon aikaan ei paljon CGitä pystytty käyttämään, niin tuota noin, niin jouduttiin ihan praktikaalista ja näyttää kyllä saatanasti paremmalta kuin pussillinen CGI, CGI. sontiaisia sitten, joo, kyllä, ehdottomasti kaikki on varmasti tämän filmin nähnyt, ja tuli muuten mieltä, että tässä oli myös Dan Goodman oli tässä, tässä filmissä sitten, mutta se ei ole kauhean isossa roolissa muistaakseni tämä Dan Goodman näin sillä niin kuin hämähäkki eksterminaattorina sitten, Semmonen oli siinä. Yes, yes, mutta joo, siinä oli tämä, pysyykö, se kasassa. Ja sitten tietysti se hetki, mitä olet taas olet odottaneet, että... Oi, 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 tänään arvioimme Avenger Kostajan paluu elokuvaa. Tämä löytyi roskakorin päältä. Ja tässä tapahtuu paljon jännittäviä asioita. Ui, ui, ui. Täällä on päähenkilö. Lyvä. Chase. Hän on juuri Joo. vapautunut vankilasta. Joo. Ja mitä siinä tapahtuukaan, Joo. sen saatte nähdä tässä videossa. Noniin. Kiitos, kiitos, kiitos. Kiitos. Siinä oli, siinä oli mun äite. Tuli sitten vähän imitoimaan poikaa, kun mä, se oli löytänyt roskista tuon yhden kasetin sitten. Ja, ja tota noin. <laughs> Joo, ihan tosi, tosi hieno imitaatio. että noinkin. Toivottavasti löytyy roskista lisää filmiä. Valitettavasti toi Toi, tota, just kyseinen filmi löytyy kyllä multa hyllystä, eikä siinä ole kyllä niin kuin, kauheasti mitään arvoa, mutta hyvä, hyvä löytö, äite. Juu, hyvin, hyvin tehty. Ehkä mä otan, se oli niin hyvin vedetty, että ehkä mä otan sut johonkin, otan sut johonkin videoon sitten liveenkin kommentoimaan näitä kaikkia hienoja juttuja. Se olisi hauskaa. Mutta siis nyt, nyt on sen aika, että... Oi, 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 oi mä vähän spoilasin tämän yllätyksen, kun nimesin tämän videon niinku jouluna ja halloween yllätys, vai mikä tämän, nimin, tämän videon onkaan, en mä vielä tiedä, kun mä en ole vielä pistänyt sitä. Mutta niin kun, joo, siinä se on, sateenkaariversio, ui, ui, ui. eli Jone Carpenterin elokuvasta Halloween, kyllä siinä se on. Mennään hakemaan sitä kaveriksi vielä toi, toinen versio tuolta, tuolta, tuolta video. Tossahan on toi, Halloween on, on, sitten toisena versiona. Joo, mutta hei, tässähän on, tässä on kauhufilmi, mikä ei tämäkään kauheasti kyllä niinku, tuet, niinku tuota noin, niin, ei, ei, esittelyä kaipaa. Mutta niinku, ai vitsi, tää on tää, tää on tällä valkoisella kansivariaatiolla tämä sateenkaari. Eli siis niinku tästä on tää, millä missä tuo teksti on punasella, mutta niin kun, se on niin kun ainoa ero. että niin kun siis Kyseessähän on erittäin, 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 erittäin harvinainen ja haluttu kasetti. Ja kävi sitten flaksi, että se, tämän sain Huutonetistä edulliseen 80 euron hintaan sitten tämänkin. Totta kai se löytyy kyllä tuolta DVD-nä. Itse asiassa ei ole Blu-rayna eikä ole 4K-versio tai mitään, että mulla on vaan DVD. Koska niinku siis ihan täytyy sanoa, että niinku silläkin uhdalla uhalla, että joku loukkaantuu ja ää, tota noin, niin poistaa kanavan tilauksen, niin siis mun mielestä Halloween on yliarvostettu kauhuelokuva kyllä. Ja hei, äh, tämä, jos mä sanon jotain yliarvostetuksi, se ei tarkoita sitä, että se oli paska. Ei suinkaan. Tämä mun mielestä Halloween on, on kyllä solid neljän tähden thrilleri, slasheri, kyllä. Ja se on hyvä leffa, mutta mun mielestä se nauttii ehkä hieman ansaitsematonta valtavaa suosioon, mitä niin aina siihen verrataan tälläin koska siis mä tiedän oikeasti, se oli nyt parempiakin slash her elokuvia nyt joku kysyy, että no mitä ne sitten on, no okei, okay, siis mä on enemmän koremies, mies, mä tykkään enemmän esimerkiksi Burningista, vaikka se ei ole ehkä elokuvana niin hyvä, mutta siis siihen antaa lisää edgi, lisäedkeä se, että niinku, tota no niin siinä on kropsuja, puutarhasakset ja brutaaleja tappoja sitten, mutta, mutta tuota noin niin, ja siis muutenkaan mä en ole mikään erityisen innostunut slasher-dikkari, mun mielestä mä tykkään enemmän esimerkiksi science fictionista, kun, kun, sitten taas slashereistä. ja se on vaan minun mielipiteen, mutta joo, siis juu, mitäs mä nyt tästä vielä kertoisin, tuota noin niin, Tätä saa kyllä, on eka kerta kun näkyy tämä, tämä myynnissä huutonetissä, en ole aikaisemmin nähnyt, mutta niin menin sitten ja nappasin tämän sitten. se, kyllä, se kyllä perkille harmittaa saatana, että mulla oli toi sateenkaaren oli se hyökkäys poliisiasemallekin, mutta se, mä menin vaihtamaan sen sitten ja se jossain mun unboxer jaksossa löytyykin, löytyykin se kohtaus, kun mä paketoin sen ja valutan muutaman kyyneleen sitten. Se oli, kyllä surullista aikaa tämä elämässäni sitten tämä. Joo, mutta siinä se on. ui, John Carpenter, Naamioiden yö. Ja nyt kun kerta on tää joulu on kohta ovella, niin voidaanhan tässä käsitellä muutakin Halloweenia sitten, sitten että niin otetaan tästä esiin Halloween 2. Kyllä, Video Expressin julkaisu Halloween kakkosesta. Ja tämähän on leikattu versio. Ja huu, vielä, että siis mun mielestä nämä on kummatkin leikkaamattomia. Jos nyt satuu jostain syystä muistamaan väärin, niin korjatkaa ihmeessä mua. Mutta niin nämä pitäisi olla kyllä, kyllä niin täys pitkiä. Ja siis niin kuin, se ei ole mitenkään yllättävää, koska niin kuin, eihän Halloween ihan on Varsin kesy elokuva kuitenkin. Mutta Halloween kakkoseen lisättiin sitten, niin kuin sinne vähän lisää verta. Ja tää on kärsinyt leikkauksista varmaan niin kuin, vähän toistakin minuuttia tai jotain semmoista, Että tästähän puuttu, puuttu kaikki nämä veri, veriset jutut. Ja mun täytyy sanoa, että mä oon nähnyt siis Halloween kakkosen ennen, kun mä oon nähnyt Halloween 1. Ja nimenomaan mä näin, se, täällä haetaan tää tuolta huonosti valmistelin tämän videon kuvauksen, koska mun tarkoitus oli näyttää nämä kaikki Halloween VHS, mitä multa löytyy. Ja se multa löytyy täältä tää leikkaamaton vittu. Tuolla se Ei leikkaamaton vittu, vaan leikkaamaton Halloween 2. Pahvikantinen julkaisu. Ja siis vasta paljon paljon myöhemmin tietoni on saatettu, kuin, niitä. tästä löytyy myös muovikantinen Odion julkaisu tästä Halloween kakkosesta, joka on leikkaamaton ja se pitää ehdottomasti saada hylly. Mutta siis nimenomaan mä muistan nähneeni tänä versiona, tiedätkö tän, silloin tosi, tosi tosi pienenä. En yhtään muista, että mikä se tilanne olisi ollut. Mutta muistan sen, että niinku, joo vittu se olisi niin vitun siisti, Halloween kakkonen, se kun se punkkari käveli siinä kadulla ja poliisiauto ajoi sen päälle, päälle ja sitten ne autot räjähti ja sitten se naamapalo siinä. Niin, se viitaten siihen, että niinku punkkarilla siinä, että se oli Michael Myers ma maski päässä se yksä ja mikä joutuu epä onnettomuuden sitten uhriksi se siinä niinku yhdessä kohtaa alkupäässä. Ja sitten muutenkin se oli tosi jännä siellä, kun siis kun tuolla niinku sairaalassa ne haahuilee siinä hyvä se on vieläkin. Tässä mulla muuta löytyy Halloween 2. Tuota noin niin Blu-ray-julkaisu. Jenkkiläinen 25 vuotisjuhla julkaisu, joka on hienolla vitescreen kuvalla. Ja tietysti, tai siis niinku, mitenkään tietysti, mutta tässä on ekstra kokonainen leffa, siis toi Terror in the Isles, mikä on Suomessa julkaistu. VHSL myös, mutta semmonen kauhukollaasi, mitkä niitä sanotaan best of koosta. Mutta joo, hei, se, se, Halloween kakkosesta palataan vielä tähän ykköseen. Ja niinku siis se, että niinku mun mielestä toi ehkä kenties Halloweenin, siis tää Halloween 2 on niin helvetisti velkaa ykköselle, että niinku siis siinä on samanlaisia kuvallisia tehokeinoja ja niinku sama musiikki, samat, samat niinku jutut on monistettu tästä ykkösestä tähän kakkoseen. Pistetty vaan erilaisen ympäristöön, sairaalaympäristöön. Ja sitten ympätty siihen tämä Michael Myers äh, ja sitten Jamie Lee Curtis on sen sisko ja Niitä Niitähän ei mitään näitä juttuja ei ollut tässä, tässä niinku ykkösessä. Eli siis tässä niinku nimenomaan Michael Myers on siinä mielessä tosi onnistunut hahmo. Tässä ei selitetä tässä ensimmäisessä Halloweenissa yö, jolloin hän tuli kotiin, ei yhtään niinku, avata, avata, että mikä, mikä hahmo tämä niinku Michael Myers. Se vaan on pure evil. Joo. No mutta kyllähän niitä nyt varmaan piti sitten jatkoa saa jotain sitten lisätä. lisätä, sitten tuota noin niin extra, että se olisi kantanut kokonaisen uuden filmin. Ja hei, mä käytetään, näytetään tämä nyt nopeasti. Mä, mä sen nyt kävin siellä muutama jakso takaperin, kävin tästä vielä kävin tämän kunnolla supersäkissä muistaakseni tän läpi Halloween kolme pahuuden yö. Eli siis tässähän ei ole Michael Myersia, kaikkihan sen tietää. Tämä on niin John Carpenterin visio siitä, että jokainen Halloween olisi ollut vähän niin kuin, tiedä, kuin oma, oma tarinansa. Mielenkiintoinen idea kyllä. Ja pidän tosi paljon Halloween kolmosesta, mutta ei, ei, siitä sen enempää, koska niin. Se on käsitelty jo. Mutta niinku pirusentää vieköön. Ui, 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 sanotaan vielä kerrata saakeli. Siinä on hieno kasetti. Hieno, helvetin hieno kasetti, kyllä. Kyllä, kyllä, tuota noin. Ja VHS tässä on kyseessä, eikä mikään Betamax. Ja siisti justiin tämä Nordic Videon tarra on siellä, kuten asiaan kuuluu, kyllä. Aivan, aivan upea, upea tuota noin julkaisu. Ja näillä, näillä puheilla onkin sitten hyvin hyvillä mielin voidaan siirtyä joulun ajan viettoon ja tuota noin, niin, tuota noin niin, odotella sitten vaikka seuraavaa unboxeria. Muistakaa tuota noin niin, että joulu on muutakin kuin pelkkiä kovia paketteja. Ja musa soi.